Miellyttävä opiskeluympäristö, mukava kaupunki. Vienyt kokonaan miehen tämä koulu. Päässyt on kyllä hirveän tyytyväinen, että pääsin tänne. Ensimmäistä kertaa tulin Lappeenrantaan silloin, kun tulin Kassinin kanssa. Everyone's so friendly here. To the lake, Saimaa and things, which is for day trips, which is really nice. Näkyykö mun karvaset jalat? Pyöritti ympyrää suu auki, että wow. 2, 3, hit it! Meillä on melko mukava asuntotilanne täällä Lappeenrannassa. Kyllä. Tänäkin syksynä lähestulkoon jokainen opiskelija, joka asuntoa haki, sellaisen sai. Suurin osa varmasti myöskin sellaisen, jota toivoi. Aivan. Moi. Tervetuloa vähän kuvaan asuntoon. Tätä kämppää vai? Niin. No ette varmaan tässä kunnossa tuu sitä kuvaamaan. Minkä Mitä ihmeen takia? Mitä siellä on erityistä? Annu, pistipä houstelaa. Moi, tullaan kuvaamaan sun kämppää. Tervetuloa. Tää on mitä parhain paikka asuu. Baarit lähellä ja... Ovi aukeaa, niin tittää Päivää. Moi. Juu, erittäin tyytyväisiä. Tähän oli kiva muuttaa, kun tää oli just uusi ja sit tosi siistiä. Keskusta on lyhyt matka, että sinne kävelee tai pyöräilee. Niin, ravintolasta tulee mukavasti. Mukavasti joo, illalla. vaikka konttaa. Hyvin viihdytty, että ihan mukava asunto ollut ja valoisa ja tilava keittiö ollut. Ja tietysti olohuone voisi olla vähän isompi. Pyrimme osoittamaan jokaiselle opiskelijalle sellaisen asunnon kuin hän haluaa ja sieltä mistä hän haluaa. Ja siinähän se just hölmöä, kun nämä monet abitkin kuvittelee, että tämä on itäsuomalaisten korkeakoulu. Niin. Mutta kyllähän se tosiasiassa on niin, että täällä on enemmän jengiä oikeastaan muualta. Vastaisiko tämä odottasi? No, niin ja näin. Yhteen lukusalia ja 2 mikroluokkaan, jotka on ympäri vuorokauden opiskelijoiden käytössä. No miten mä pääsen sinne yöllä? Onko siellä vahtimestari avaamassa ovet? Ei, jokaiselle opiskelijalle on mahdollista hankkia sellainen kulunvalvonta-avain, jolla pääsee sitten tähän rakennukseen milloin tahansa. Meidän tekniikka jälkeen on jättänyt, sen me tahdomme voittaa. Unelma vain on diplomityömme, joka tenttimme vanhentumaan.
tämä opus. Tää on nyt rekrysyttää parhaillaan. Silloin ikuisen vekkarin haudalle olut tynnyri nostetaan. Kuka painaa seuraavan kierroksen? Älä halaile mun tyttökaveria liikaa. Ei tiedetä, yksikään kodilla ei ole vielä suostunut. Terve, mä oon kissainis. Kuka sä oot? Mä oon Eversti Luutnant. A bunch of the boys were hooping it up. Mä oon Juhani Lindholm ja olen töissä Kemirassa, Helsingin konttorissa ja vedän sen nimistä yksikköä kuin Pulp & Paper Chemicals. Ja koulussa mä olin kiinnostunut kemiasta Nyt alkaa 3. vuosi ja 2 vuotta on mennyt ihan mukavasti. No, mitä sä luet? Energiatekniikkaa ja nyt olen suuntautunut ympäristön sovellutekniikkaan.